Ne, tähän nyt, kun mullakin pitää muistaa, kun mä oon yllärä. No, aloitahan. No, sä käyt muistaa, että mulla pitää miettiä vähän aikaa. Minä en ilmoittele, kun hän muistaa, miten ne. Mutta, ne lopulla kun mä näen. Tämä on kuitenkin, se on se 1 ja 2, miinus se 0, 3 käy. Eikö siitä jää se 0, 9 ja kyllä täytyy hakkeutua. Ja kun 0, 7. Niin. Mä lähden sen niitä kitaroita maalaan. Joo. Mä menen tuohon maalaamaan niitä kitaroita tuohon. Mä oon sen tallisen, niin.